No niin, meillä on saapunut ilovitkuttimeen tässä Amazonin uusin e-kirjalukija, eli viimeistä sukupolvea, josta on saatavilla nyt myös, jossa on mukana VLAN yhteys ja mikä kivintä, niin tää on saatavilla nyt myös ilman tätä Amazonin 3G-modemia, eli tää on halvempi, eli oliko se nyt 139 euroa dollaria, siis $139 plus postikulut, mistä tuli 180 euroa hintaa tänne Suomeen kuljetettuna. Ja tää laite on tämmönen harmaa, tätä saa sitten harmaana että valkoisena, mutta tätä pelkkää VLAN-versiota ainoastaan harmaana ja sitten 3G-modemilla varustettu valkoisena. Ja 3G-modemilla jos ostaa, niin sit siinä on optio tietysti käyttää sitä 3G-modemia, mikä ei ilmeisesti tosin käytännössä toimi edelleenkään Suomessa. Ja mitä tässä on muuta uutta, tässä pitäisi olla parannettu WebKit-selain, millä siis pystyy selaamaan ihan verkkosivuja ja isompi muisti, mihin mahtuu tuhansia kirjoja. Voidaan ostaa joko Amazonin tuolta kirjakaupasta tai sitten voidaan netistä ladata esimerkiksi ilmaisia klassikko PDF-kirjoja, mitä voidaan sitten lukea tästä. Ja laite on tosi kevyen, mutta sitten tukeva oloinen ja äärimmäisen kevyt, eli jos me verrataan vaikka tähän vanhaan Sony Ericssonin kännykkään, niin ei ole paljon paksuutta. Ohjeena, että pitäisi ekana laittaa virta kiinni. Power switch below. Tuolla. Katsotaan onko tässä yhtään virtaa. Joo, ei tunnu olevan yhtään. Nyt jotain tapahtuu. Tänne syttyi vihreä valo. Ja sanotaan, että pitäisi alkaa muutamassa hetkessä tulemaan eloa. Takaa löytyy kaiuttimet, pohjasta löytyy mikrofoni kuin kuulokeliitäntä, USB-liitäntä ja volyyminäppylät. Joo, eli tässä alkoi tulee eloa. Ja tässä on tosiaan e-kirjanäyttö toisin kuin mitä näissä Applen iPadeissa ja muissa, eli tämä kontrastin luvataan olemaan hyvin lähellä sanomalehteä ja niin kuin näkyy, ei vaikuta yhtään, että mistä kulmasta katsotaan. Eli hyvin luettava ja verrattavissa tämmöiseen ihan perinteiseen kirjaan. Ja e-kirjanäytöstä teknologiasta sen verran, niin tässä ei ole samalla tavalla virkistystaajuutta kuin esimerkiksi TFT-näytöissä tai LCD-näytöissä. Eli tämä ei välky ollenkaan. Tämä perustuu sellaisiin pieniin niin sanottuihin tämmöisiin kuuliin, jotka tämä näyttö kerralla päivittää aina, eli mustaksi tai valkoiseksi, tai nykyään harvaaksi. Ja sitten kun tälle ei tehdä mitään, niin näyttöä ei päivitetä, eli ei tule virkistystaajuutta. Eli se mikä on musta, niin pysyy koko ajan musta, ja se mustana, mikä ei sitten tietenkään rasita silmiä samalla tavalla kuin nämä LCD-näytöt. Ja tässä on mukana, voitaisiin nopeasti katsoa, englanninkielinen käyttökirja. No niin, nyt meillä on näytössä täällä ohjeita. Welcome to Kindle. Tästä saadaan päivitettyä sivuun. Sivut päivittyy suht nopeasti, välähtää tälleen mustana. Eli näin. Joo, mutta tällä tavalla lyhyesti tämä unboxaus, eli mukana on tämmönen laite, käyttöohjeet sekä USB-kaapeli, mikä tosin on näköjään jenkkipistokkeella, mutta tänhän saa tavallisesta tietokoneesta ladattua, että päästä löytyy ihan mini USB-liitin, micro USB-liitin.
Joo, no mutta syväluotaavampi arvio tulossa tässä sitten lähiaikoina, eli näin tässä lyhyesti. Kiitos mielenkiintoista. Moi.